Kaikki katsojat, se on mestari pelaaja taas täällä. Ja nyt pelattaisiin Agariota. Ja nytten vaan laitetaan tää meidän nimi tähän. Eli mestari pelaaja. Ja sitten menoksi. Ui! Isompi pallo! Pakoon! Sitten mut heti syötiin. Vettä! No niin joo, sitten... Team! Älä ahdistele! Apua! Mut melkein syötiin tossa. Wow, hei! Miksi mut aina yritetään syödä? Miksei muita? No joo, siinä meni jo yksi, mut... Hei... Toi olisi syötty, mut ei syönyt. Miksi tää pätkii tälleen? Miksi tämä pätkii tälleen? Ja sit mä menen suoraan tonne. Ei kiva. Hei, tulee! Nyt on varmaan jotain teknisiä ongelmia. Joo, nyt mä taas sain tän toimimaan. Doge! Älä syö mua! Mä oon niin pikkunen ja söpö. Voi ei! Doge! Tuhma doge! Tuhma doge! Tosi tuhma doge! Tässä vaan tämmösiä pikkupalloja syödään. Ei tässä muuta. Joo, mä en tiedä mitä mä teen. Oisko täällä pallomeriä? Tämmönen pikkunen. Tosi kiva. Mä haluun pikkusen pallomereen. No pikkunen pallomeri tuli nyt kuitenkin. Koht kyllä mä alan edustaa Suomea, jos nää tyypit syö mua koko ajan. Niin, sit mä alan edustamaan Suomea Agariossa. Hei. Eikä oikeesti. No, sitten aloitetaan taas alusta. Taas ja taas. Help me please. Ok. Hei. Oikein, nyt mä alan edustaa Suomea. Finland. Ja heti kun mä alan edustamaan Suomea, niin mä osun pallomereen. Mahtavaa. Apua, älkää syökä mua. Mä en halua, että mut syödään. Mä en halua, että minut syödään. Tajuatteko te? No, kyllä ne tajus. Ehkä. Mä en saa mitään palloja kiinni. Apua, Rabbit! Miksi sinä teit tämän minulle? Miksi? Apua, älä syö mua. Älkää syökö kukaan minua. Ok, mä oon aikaviikojen joukossa. Nyt mulle riitti. Tää video on tässä.
Moikka! Moi!